is a way out. Kato, Kratos rupesi just höpöttelemään. Tere vaan. Ratukainen tässä. God of War PC läpipelu osa 3. Tässä päästä kedauttiin tästä luolasta. Vai mikä ikinä dungeon tai oikein onkaan. Näytettiin vähän ihmispoloille, että mistä se jumala, sodan jumala pissii. Ja Atreus on vähän ehkä järkyttynyt tästä situationista. Jos mä voin nostaa sut tonne. Vai tänne kysyä. Aas, sekunnus. Find something to pull me up. Okei. Okay. Mhm. Vasta tulin tuolta ihan oikeassa elämässä raikkaasta ulkoilmasta, että se pääsee oikein niinku. Voisin veikata, että täällä on vähän samanlainen jotenkin. Toki tässä luolassa saattaa pikkusen haista enemmän persille ja homeelle ja kuolemalle ja ynnä muuta, mutta sanotaan, että tällä hetkellä ulkona on hyvin samankaltainen. No. You are in your head, boy. Let it go. Samankaltainen keli. He would have killed you. Midgardista. I had to do it. I do know that. I just... And we will go home, boy. What? To give up this easily. So close to the start. Wait, no. I'm not giving up. I can do this. I just have to, you know, catch my breath. Come on up. I'm ready. Okay, sitten. Lähemme pojalle toki se suodaan. Suodaan vielä monta kertaa tämän jälkeenkin. On pikkusen on erikoisessa paikassa, kaveri. Mikäs? Listen to me. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy. The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior. I understand. Joo, se dialogi oli tarkoitettu tähän välille, mutta minä voin höpöttää teille sen aikaa. Olen erittäin mielissäni edelleen, että tämä peli tuli PC:lle. Se antoi tarpeeksi hyvän syyn itselle lähteä taas tämä homma, ja siinä oli itse asiassa semmoinen aika sopiva väli edelliseen kertaan. Tuntuu aika freesille tämä homma taas. Ui, se on prokki, joka puhuu. Hänen prokilla taisi olla vähän työjuhdan kanssa ongelmia, jos muistan ne oikein. Vitsi, että tää maailma näyttää kyllä ihanalle. Ui, mitä tuolla? Montakohan näitä on mennyt jo ohi? The eyes of Odin. The Raven God's eyes and ears are everywhere. Dispatch Odin's winged spies. Ei tulla kyllä. Throw your axe at those trees on the other side of the bridge. The ones with the white trunks. Throw your axe at the trees. Okei, mutta otas nyt. Trust me just this once. Please. Mä oon nyt ihan confused, että onko täällä myös niinkö ihan normi. White trunk and orange leaves. Right there on the other side of the bridge. Jelpotahan näitä nyt. Why isn't he throwing the axe? He broken or something? Älä nyt, kun mä olin tuolla vähän touhuamassa nyt ja tsiigailemassa. Ja tuonne pitää mennä tuolla. Mitä sä haluaisit, että mä teen? Tähän alkaa hienosti. Are you gonna throw the axe? Into the trees? Se sanoo kyllä, mä ymmärsin jo, että heitä se tonne, mutta mä koko ajan yritin etsiä, että mikä se kohta oli, mihin se piti laittaa. You're right.
must be smart or something, boy. You're a boy, aren't you? Ha! Does she have a name? I don't know. Rude bastard ain't ever asked mine, so ain't ever asked hers. Ah! Ha! What's yours? Brock. Vera Logan. Say, you're not gonna believe me, but that axe you got, it was me what made her. Me and my brother. Was one of our best. So don't let nobody else go work on her except for us two. You gotta handle her special, or she'll wreck beyond fixing. I can enhance her for you right now if it so pleases you, son of a bitch. Son of a bitch. So what say you? You are right. I do not believe you. Come, boy. There's a rune in the shape of a fork under the grip. No, digger beach yard timber. Son of a bitch. That was our brand, my brother and me, before we split. I got half of it right here, see? Look, you want I should upgrade her or not? Very well. I expect an improvement. Brokki laittaa pajan pystyyn. Katos, siinähän se olikin. All my dumb brothers got it. But I got all the talent. Look! Let's get you squared away then. Welcome to a dwarven shop. From here you can upgrade equipment you already own or craft entirely new equipment. Okay. Okay. Brock has given you a frozen flame, a rare resource. Resources found in the world can be used to craft and upgrade your equipment. Press A to select Leviathan Axe. Leviathan, niinkö se lausta. Creature's equipment has power levels and stats. Upgrading the axe levels it up and increases strength, which contributes to Creature's overall power level and stats. Creature's power level and stats are displayed here. Runic attack damage can be increased by increasing runic. Runic attack cooldowns can be reduced by increasing cooldown. Each stat has different gameplay benefits. Press L3 again to hide the descriptions. When upgrading an item, the power level and stats gained will be displayed on the item card and also reflected on Kratos' stat table. Upgrading a weapon permanently increases these stats. Other items must be equipped to influence Kratos' stats. Huh, kun tulee dataa. Resources required to upgrade an item are displayed at the bottom of the item card. Hold X to upgrade. OK. New skills available. The axe is now at level 2. Find another frozen flame to upgrade it further. 2-5 strenaa 40. Come on. Upgrading your weapons unlock new skills for purchase. Selvä. What you need, kid? Increases arrow damage and makes new talon bow skills available. You think what you want? It reduces the talon bow's arrow recharge time, increases Atreus' melee damage. Atreus will sometimes find health stones when Kratos is injured. On vähän niinku... Onko mulla taipumusta, kun ei vielä tiedä ihan täysin itsekään, että... Mitenkä sitä tykkää pelata. No, toki lähtökohtaisesti, että ainakin semmoisia perusmoboja tykkään pitää ilmassa, jolloin tosta olisi hyötyä, mutta muistanko mä aina ampua silloin, kun ne on ilmassa. Olisiko vaan suoraviivasta, että se etsisi meille vähän helppiä, mutta se ei taas toisaalta rohkaise pelaamaan fiksusti ja taktisesti ja ottamatta osumia. Tässä semmoinen suoraviivainen. Basic Fighter Tunic. Sharpshooter of Fighter. Katsotaan taas vielä tuo oma.
Ja cheaply made but sturdy. Tämähän meillä. Tää. Defenssiä, strenaa. Oikein nuo kyllä kiinnostaa. Mä halutaan tätä kyllä upgradeata. Yes, yes. Pitäisikö se ottaa kuitenkin? No en tiedä, koska taas tuo on, tykkää olla myöskään ihan niin suoraviivainen. Mä otan tän, koska mä haluan pakottaa itteni käyttämään sitä. Haluan pakottaa itteni käyttämään sitä hänen nuoliaan tiiviissäkin taistelussa. Testataan taas ajetta. Fuck. Fuck. See what my touch brought? Adequate. You know what's adequate? That footwork is stepping shit. Aina se Atreus ei olisi meistä tuolla vielä päässissä tekemässä, että tämä mitään. Tämä hitaasti käynnistyy mikään tällä hetkellä. Vaikka paita on samaa nyt edellisestä sessiosta, on hetki. I'm not sure. This road, it leads to the mountain. Mäkään on kyllä hyvä heitä. Proceed through the gate to the mountain. Tosta. Mutta kun täällä on niin paljon vielä kaikkea, mitä sä voisit kertoa mulle vielä muuta? Brock! Ota nyt. We met this dwarf on our way to the mountain and he's blacksmith. A famous blacksmith, apparently. He made the Leviathan axe. He upgraded it for father, too. He was a little rude and crouchy, but I kind of like him anyway. I hope we see him again. We will, my boy. Because I ain't in a working relationship with that footlicker no more. I wasn't about to let him use it without me, and he likewise. Only thing to do was split the brand 50-50 down the middle. I guess it was the last thing we saw eye to eye on. What? You want a hug? Hit the road. Sorry. Hit the road, Jack. You can't come here no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Anna mulle vähän herkkui. The artifact said, masks found. One of nine. We found this scary mask in the dangerous part of the river pass. Let's keep an eye out for more. Somebody might pay good hack silver for these. No doubt about that. Otinko me tosta? Ollaanko me nahisteltu tuolla? Okei. Okay. Then we check the bridge. Olikos tuo nyt semmonen paikka, että sinne tullaan jotain toista reittiä? Maybe joskus. Oho. Mikä oli tuo omituinen ääniefekti? Aivan, tää on tää. Eihän tonne nyt jäänyt mitään. Miks mä haluisin mennä sinne takaisin? Come. It was nice meeting you, Brock. I'll be thinking of a name for your beast. How about I name her fucking Gratitude? Hey,
fucking gratitude. Come over here. I like it. On pakko vielä kahtoa tää. Tuolla roikkuu tommonen. Tässä on mennyt silta. Sitten tonne pääsee. Sinne ei pääse niin tästä tiputtautumaan, mikä on tosi hölömöä. No, miksi mä en mene sinne tästä? You left me to fight alone. I did. People are one thing. Everything else you fight. Until I say stop or we are dead. Understand? Pull your weight or we go home. I understand. Good then. Faces of Magic. Minkälainen siitä tuli? Pukin sarvi. Oh, siitä ei pääsekään oli, vaikka just vähän aikaa sitten tulti. Se oikein piti muistuttaa, mutta hei hei hei, nyt sinne vuorelle päin. Mitä, tutkinko mä liikaa sun mielestä näitä vaihtoehtoisia juttuja täällä? What is this bullshit? I fucking investigate what I please, man. Lähden tähän vuorelle. Ei vitsi, tuleekohan, mitenkään kauan meni, että tuli se ihana kohta, missä on semmonen komea vuoren rinne ja lunta reilusti. Tämä trailerissakin sitä aina mainostetaan. Ihan syystä. Miks mä... Ei mun vielä tarvitse noin tehdä. Epäilemättä. Path to the mountain. Through skeletons and shit. I think it's over here. Aivan. Ja sehän lävähtää pläsiin tosta niinkö. Ei kyllä vähän. Kato. Indeed. Wait there. Sitten tuli painimatsi juuri niin. Enkäs sinne piikkeihin. Voitko tietysti mennä sinne alas? Tuo potku on sen näköinen, että pikkusen on paremmin verrytelty nuo olkapään ja yläisillä alueet rotoksilla kuin pyytäristä alas. Jaa, mites minä teidät hoitelin nyt? Onko mä tullut sinne? Voi. I think I got him too. Okei. Okay. Ai se teet... Ai sillä on tämmösiäkin versioita. Saanko me sut tonne piikkeen? Vähän mälsää, ettei nyt osaa tiputettua tuon. Olisi se tietysti vähän liian helppoa. Ne on väreinata vähän tätä nyrkkitappelua. Onks ne ennen lentänyt tolleen? Toisaalta mä en oo...
koittanut ennen ihan nyrkkitappelumeiningillä topellakaan. Hyvä tietää, että ilman kirvestä ne saa tolleen nutulla. Varmaan kertookin. Ei se kyllä kerro mitään uutta, mehän tiedettiin nuo asiat. Ainakin. Oho! Shit! Älähän vielä. En tiedä miksi mun pitää kerätä. Pakko kerätä nää, vaikka sitä ilmestyy mitään hyötyä. Katoo! Aivan niin olikin tässä tommonen. Joo. Ja me päästään sinne päälle. No, avataas toinen päässä. Now boy. Three out of nine. Okei. Missäs ne siilit oikein olis? Älä mene alas siitä, ainakaan vielä. Ei oteta tuota, jos tulee vielä hässäkkää. Oho, tuolla on tommonen. Mites me se hoidetaan tuossa? Voinko mä hoitaa sitä tästä? Oletko mun käydä viskassa sieltä toiselta puolelta? Vai pitääkö mun tehdä jotain tällaista? Jep. Sehän taitaa olla kolmas sitten. Paitsi että se oli eri asia. You have collected one of three horns of blood meat needed to increase your maximum rage. Blood meat is a rare thing drink that makes one's rage run deeper. Find the nine total horns in the world in chests locked by magic. Jokaisesta kolmesta good things happen. Okei, onkohan vielä jotain salaisuuksia. Ehkä ei. No niin, mitähän sitten tapahtuu? Never been this close to the mountain before. Looks so big. Wish Mom was here to see it. Ai että. Mutta pistää Kratokselle, että kuitenkin kova on hänelläkin yritys isihommissa. Yritys saada isihommissa leveliä samalla aikaan, kun hän saa tässä sotilastouhussa. Tuo on jo paljon expaa, kun saisi tuon käden viettyä joskus perille asti. Four out of nine. Minkälaisia maskeja siellä oikein on? Mä tuun sitä lehmänpäätä ja oikein yläkulma on paras. Jos joku olisi pakko tatskata jonnekin, ottaisin sen. Aivan. Hey, look at that. Yes. What is it? It's another puzzle. Look, there are runes written along the side. What does it say? As we are, we two, we three. As I alone can never be. A riddle. Maybe there's a clue around here.
Joo, muistan tän hämärästi, kyllä. Seems like maybe those rings should be turning. Yes. The rings are turning. Come back down. Sitten sitä ruvettiinkin pysäyttelemään, juu. Minkä tyylistä muotoa haetaan? Tää on myrkkyä mäkin. Tää on mäkin kryptoniitti. Pitää osata tähätä. X aikaa. Jees, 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 jees. Tuonne alas pitäis saa si. Well, it doesn't say boy. It says family. That's not a clue. It's the answer. What I alone can never be. Right? Use your knife and trace the runes into the sand. Really? Hinsel. Something happened! Joku mäkellä mäke jotenkin syttyy noista partikkelia, että se onkin hommistaan tämmösiä pieniä. Kiva näköistä. Vähän valoefektiä siinä kylkeen. Sytyin myös tämmöisestä Indiana Jones-kamaasta. Isoja tämmöisiä. Mystisen, vanhan näköisiä, mekaanisia ovia. On myös... Us now. Hauskaa myös, että kevään lupaavimmat Dying Light 2 lisäksi toki. En, lähtökohtaisesti en ole aikonut siitä ehkä tehdä mitään. Ainakaan heti. Liikaa kaikkea muuta. Jos kaikki tekee siitä, niin mäkään ei välttämättä tarvii lähteä siihen. Leikkaa heti. Tässä pelata joskus. Joskus on aikaa, niin pelaan rauhassa se ykkösen ehkä ja sitten kakkosen. No saas nähdä kohta. Näette, kun pyörän salani, sanani taas. Muutoin kevään lupaavimmat pelijulkaisut. Vanhoja pleikkaripelejä. Tämän lisäksi Uncharted 4. Ja Lost Legacy. Expansioni myös. PClle. Voi olla, että joutuu koittaa. Boy. These tracks. A boar maybe? Not sure. But I'll find it. Go. It is important for a warrior to keep his skills sharp. I remember this place. Yes. Todi. Mä tonne bolssien seudulle ensin. Minkäslainen meininki sulla on? Onko sulla samanlainen kuin sillä sun kaifalla? Ei, kun sä viskot jotain. Se on, that's new. Tuo mä luulin, että sä vedät joku hirveen nakkiviskakoukun siihen. Hyvällä kierto. Nyt ollaan vähän... Nyt on... Oh, suoraan sitä läpi. Nice ones. Ei tekis mieli käyttää tota... Raivomoodia kyllä nyt. Todella paljon meni HP:tä kyllä tohon. Oiskohan toi jotenkin... Vähän heittokättä satutettu. Näkö jää. Älä visko nyt mennä. Jäähänkö tähän niinku kikkailemaan loppuja? Oho.
No kun sinä yrität viskoa, niin minunkin on pakko viskoa. Okei. Okei. Sattuu ihan suotanasta. Eikö mukaan kuollu vielä? Unbelievable. No, kahdesta lähtee henki. Shit man. Varmaan etäisyys olisi paras, paitsi että se tulee noin pitkälle. Okei. Okei. Joo, oli jo vähän semmoista niinku valmistautumista seuraavaan yritykseen tossa. Mä löin sen ekaan ja tajusin kuinka paljon sitä menettää. En mä huomannutkaan äsken, että tulee noin tyylikkästi sisään. Tuollahan olisi ollut HP:tä tuolla takaa. Noni. Tulepas nyt siihen. Heitto. Shit. Saatana, mikä hän tulee. I'm on fire, man. Ai, se heittää vielä kauemmas sitä. Ai, jumaa, Spiro. Tuo oli shittiä. Ai, niitä on vielä. Ja vielä tulee pidemmälle. Ei, joku pikku AOE-efekti tuli tuohon nilikoille persi. Joo, tuossa tuo meneekin mielenkiintoiseksi, kun niitä rupeaa olemaan noin paljon noita pikkumulukeroita. Joo, I think I get what I have to do with this big one. Aika viime hetkellä. Ai niin, nuokin ottaa nyt lämää siitä, hyvää tietä. Oho! Tossa on sitä sontaa. Hitto, kun minä oon ahne. Eks mä saa sammutettua tää mitenkään? Ees kierimällä tää. Ei osunut. Shit. Noniin, lähemmäs. Sit tulee niitä pikku moboja. Oi perse. Se meni siihen. Se meni jo itse tuossa aiemmin, kun... Kuole. Oliks täällä HP:tä jossain? Tuo. Joudutaan käyttämään tämmösiä myönnytyksiä. Ei pitäis vaan hölömöillä. Noniin, noniin, otetaan. Oi, oi, vielä on yksi. Sanoin, että tätä... Noniin, ja se lähtikin. Oi, pitkällä litsko. Hirveellä roikulla heittää tätä kilometriä. I saw that. Sehän menee mielenkiintoiseksi, kun sanoin, että spoonaa nyt koko ajan.
Voihan ne pitäisi tappaa. No niin, ja sitten. Elää nyt! Huh. Lyötkö sinä vai huuatko sinä vaan? Ai niin, sä teet tota. Shit, man, ja sehän sytyttää tulee. No joo, pitäis löytää, mäkin kuolee tähän. Se ois väsynyt nyt, miksei kukaan kertonut, että se väsyy noin pahasti? Ja miksei kukaan kertonut, että tää ainut asia, mitä se tekee, oliks tossa helaa tossa? Tossa. On, just siinä, missä on tommonen valtavan kokoinen, karvanen, vihainen mörriäin. Niin. Mä tekin muuten semmosen hyökkäyksen, ja minä vedin väistön hänen suuntaisesti tänne päin. Enkä sivu. Onneksi en nähnyt paljon, kun sillä oli HP tehneillä. Okei, pikkumobot tapetaan juoksemalla niitten luokse. Ei viskota sitä kirvestä. Hän ei oo tommosta tehnyt kyllä ihan hetkeä. Tulee tietää. Nythän tää menee hienosti. Hehehehe, jumalauta. Vähän puraa aggressioita siihen. Ei, minä sytyin tulee silti. Voi pylly siinä. Joo, tää meni ihan vituralleen tämä homma jo valmiiksi. Miksi sä viskot sitä vaikka? There's lots of flying shit. En ymmärrä, miksi mä äijä ei lähtenyt juoksemaan. Tää on aika hankalaa taistelua, tämä kyseinen yritys, koska luovutus tapahtuu siinä niinku... Tässä mennään niin yliajalle. Meillä on täydet HP toisaalta, että... Vittu, kun sä ootat sitä tolleen ovelta. Hieno huut. Kyllä sitten ne lähtis nyrkeilemaan tyyppi. Ei sä oot siinä, no en mä siihen nyt tuu mitään nyrkkihommia hoitaa. Mites tämä? Aha. Okei. Okay. Ai, miten hölömö. Otanko sitä HP:tä sinne? En käytä rage modea, perkele. Oh, hello. Oho. Näin. Ainoa tosiaan, mikä harmittaa, on se, että käytin tuohon aivan liian paljon aikaa, mitä olisi tarvinnut.
Mutta se heavy running attack, devastating area effect attack that freezes all enemies caught in the blast radius. Nice. Evil this anvil. Frostia to the max. Aika kova. Nice. Stun damage. Aivan, tosta tuli siis niin, juu. Mä kannattaa alun perinkin lukenut ihan miten sattuu. Sen kun näkee sitä, mä oikeesti rupee hyödyntää tota. Laitais muuten toi pois eestä, niin ei oo se häirihtimissä tossa koe. Form attacks in quick succession without sustaining damage to power up the Leviathan axe and inflict frost damage on every hit. Nice. Without sustaining damage to power up the Leviathan axe and inflicting frost damage while evading, hold R to forward and press RB to perform a quick axe attack. While sprinting. Joo. After landing a precision axe throw, weak points and headshots, press Y during the flash to recall the Leviathan and cause the next throw or melee attack to explode on contact. Nice. Tuohon me otan, että kirvestä tulee nimittäin käytetty. Aim and hold RC to charge up the Leviathan axe and cause an explosion on impact. No, sekin olisi ollut ihan kivaa, mutta meni jo. Increase arrow damage and melee damage. Increases the Talon Bow's firing rate. Joo. Yksi tommonen. These were human reavers, but now that they're embraced the ways of the Seor, they can throw magic spells at a distance. Joo, ne oli vähän... No, ikävä. Ikävä pikku sivutekijä tossa. This is the second troll we've seen so far. I had no idea they were so close to our house. They never bothered us before, but I guess we never bothered them either. Mother said if I ever saw a troll, I should run the other way. Guess she never said that to father. She knew your father. Nornia. The fates. No good comes from them. Okay. Joo, tossa on tosiaan tuo arkku, missä pitää vähän nopeasti tehdä asioita. Niin muista, onko tämä mesta nyt auttamaan sitä teistä juttu. Muistaakseni tuossa oli joku timeri homma. Boy. Huh. Interesting. I may want to write that down. Mitä sinä sanot? Yksi on tuolla, toinen on tuolla. Kolmas on. Missä kolmas? Se olisi ollut fun surprise, jos se olisi ollut selässä. Tästä tähän menee niin tunti tähän. Vielä korkea. Ehkä tätä ei pitänytkään tehdä täällä. Mitä mun pitää katsoa?
What? I'm so confused. Yksi on tosaa. Toinen on tosaa. Sitä tuntuu, että tää ei kyllä niinku... Suurimmaksi osaksi johtuu siitä, että mä en vaan niinku osaa. Tällä ohjaimella jotenkin... On vaikeeta. On vaikeeta myös siksi, että mä en vielä Steamissä se kolmas noista symboleista on. Upgrade asioita sieltä. Tonnehän me ei varmaan pitää lähteä niinku jatkamaan. Eikä pie. You son of a bitch. Missä se oli se kolmas? Mä oon vielä niin jotenkin huono näissä. On sama juttu aina, kun mä oon itse vaan hukannut jonkun asian, niin pitää mennä aina vaimolta kysymään, että eikö sulla ole mitään hajua, missä se on? Käy kattoo sieltä, no minä käyn kattoo. Ei ollut siellä. Käy kattoo uudestaan, no minä käyn kattoo. Ei ollut siellä. Mene sinä kattomaan. Vaimo menee kattomaan, niin siellähän se on. Ei pysty. No elähän nyt mitään, kun pitäis tämä saada ensin auki. Pakostihan tuo niinku yläasia liittyy siihen jotenkin. Mutta miten? En halua vielä mennä sinne, boy. Haluan tuhlata tähän järkyttävän paljon liikaa aikaa. Se voi olla ihminen niin sokea. Voi olla myös oikeasti semmonen juttu, että mulla on ihan sama. Jos ei ole kohtalaan löytymään, niin mä sitten laittaa pausin nauhoitukselle ja katon Googlesta ja aloitan uuden tallenteen. Miksi mä tipuin alas? Meni se Loreekin ihan ohi, mitä toi Atreus tosta kirjoitti ylös. Jotenkin semmonen ihme kutina, että se olisi jossain just tämmöisessä vammaisessa paikassa. Tai katso Reijasta läpi, niin näet sinne. Tossa on toi. Tuolla on toi. Kun ei tiedä, onko se tuommoisessa, molemmat nuo kaksi kelloa roikkuu tuommoisessa standissa. Vai? Eihän siihen nyt liity mitenkään toi. Rupesin jo miettimään jotain, että kun heittää noihin kahteen, niin sitten se kolmas on jossain.
Aika on sokea. Ei maha mitään. Nyt me tehdään silleen, että minä selvitän sen. Sitten me hoidetaan tämä homma ja jatketaan seuraavassa osassa eteenpäin. Ihan nyt siis, että muuten tästä tulee ihan niin kuin turhanpäiten, ja mulla on kamerakin ollut pois, mutta ties kuinka kauan. Muuten tästä tulee ihan turhanpäiten niin kuin puolentoista tunnin jakso. Arkkua ei jätetä. Perskeleistä. I don't care what anyone says. Palataan seuraavassa osassa asiaan. Siinä toivottavasti edetään vähän nopeammin ja tuhotaan vähän enemmän. Kiitos.